No niin, ja heipä hei kaikille. Se olisi taas uuden livestreamin aika. Ja tällä kertaa on hierottu tämmöistä peliä kuin Not Rogue 112. Ja tämän asetukset on nyt saatu sillä lailla laitettua, että tämän pelin näyttäminen kun onnistuu. Elikkä tervetuloa palokunnan saksalaisen palokuntapelin maailmaa ja katsomaan minkälainen peli on Not Rogue 112 demon merkeissä testaamaan. Aloitellaan vaikka lähdetään tästä nyt ensimmäisenä apumiehen paikalla katsomaan peliä Not Rogue 112. Achtung, Brandschutz, Containerbrand, Einsatz für TLF-2. Hälytys, ja sitten tietenkin pitää rientää maailman nopeudessaan autohalliin. Väärä ovi. Käytetään oikeaoppisesti liukunäkeä ja liennetään tonne nyt me mentiin vähän väärään halliin meidän yksikkö on täällä jo käynnissä. Paloautot on hienosti tehty, niin huomaa. TLF, TLF-matkalla. Roskalaatikko. Roskalaatikko palaa. Apa luas nak kau itu?
Tässä voidaan tosiaan olla myös masinisti ihan sama kuin ja ollaan tässä valittu tuolla saa kuljettajaksi tehdä ykkösellä ja masinisti tämän kakkoneen ja pitää vaihtaan tehtävään. Palokuntapeli kyseessä ja mä oon tätä nyt muutaman päivän tässä syönyt ja hakannut ja pelannut. Itse aina nyt aina näin, että peli on ja laitteita, vehteet on niin oikeassa kun haluaa. Laitteet saa ulos kaikkia. Tässä ei ole paljon vielä näitä vehteitä. Mä oon kokeillut kyllä tässä, kun laittaa palolettu tuohon autoon, tuon takana lisää autoa, ja minä pääsin kokeillut sinne pelaamaan sinne hyvässä autoon. Kaikilla autoilla varmaan ajetaan sitten pelissä sitten kokeillut. Auto palaa asemapaikalle. Ja asemalla ollaan. Tässä on toinen paloauto sitten, mikä tämä sitten lieneekään. Sitten on tikasauto. Mersun autoja näyttäisi aika hyvin olevan. No niin, sitten seuraavassa näytössä voitaisiin kokeilla tuota autokuskihommaa, jos mä nyt noin kontrollit vaan sain oikein. Achtung, Brandschutz, Containerbrand, Einsatz für TLF 2. Käännetään taas tuota hypätään ohjaamon paikalle ja
ja painamalla näppäin, että se on aika usein näppäin, että tuulla lähtee toi netto-ohjelmistoon. Mittaristo toimii ja näin paloauto sai homma hoidettua ja saavuttiin tavallisen asemapaikalle ja sitten vaan taas muihin töihin tässä ne katsotaan. Täällä on näitä muita autoja täällä takana. Tuolta löytyy johtoyksikkö. Aha. Jatketaan. Ja jälleen saadaan hälytys. Achtung! Brandschutz, Containerbrand, Einsatz für TLF 2, Dornenkamp. Asemalla sitten toinen kaveri, tuo on koukkuauto ja tuo hallitsen koukkuauto on lavastua takana. Eikä tuolla edessä tuolla.
älä. Tässä voidaan tosiaan olla, että se perin voidaan olla masi. Tai sitten toi masi, mitä varmaan kuljettaa, mutta se voidaan olla kuljettaa.
talousmies tänne talousmies. Näinhän se vittiin menee oikein, että elämässä oikeat elämät, että toinen on palomies ja toinen on vittiin. Monen mies, varmaan näin Suomen mies, näin meidän tehtävä on varmasti siinä. Joo, niin toi toinen sanan nappi. Eikä meidän hommat on hoidettu. Palataan autolle ja meidän tuo leppu on tuo vähän tuo maa. Eikä näin, se toinen mies tulee tuolta taas esiin. Toi pirun leppu on nyt tuolla tollaan vähän hakkaa. Yeah.
Thank you.
tämmönen peli on nyt siis niinku se notebook. Ei jää palo, miehenä pystyy olemaan taitaan mukanakaan. Sireenäkään mä en pysty poistaa. Vähän paremmin kuin viime kerralla. Se ei aina kontrolloi, toimii ihan hyvin. Mutta 1.2 ja Feuerwerk ja simulaattori demo oli kyseessä tällä pelillä. Ja lopetellaan. Ja tähän ja kuulemiin ja näkemiin seuraavaan live-videoon tästä viimein.